Meillä on mahdollisuus vähän tässä keskustella ja vähän jäsentää tätä koko päivänkin Antia, mutta tietysti nyt Jaakon ja Richardin puheenvuoroja erityisesti. Lounaalla keskusteltiin, ja toi Marian, ihan hetki, mä annan ihan kohta. Lounaalla keskusteltiin tuon Marian kanssa, joka aamulla oli täällä äänessä, niin jotenkin siitä hänen puheenvuoronsa innoittamana, että esimerkiksi tuolla englanninkielisissä maissa tutkijat usein ikään kuin kertoo, että mitä tästä tutkimuksen tuloksista pitäisi seurata käytännöille tai jotenkin elävälle elämälle tai tutkimukselle. Mä ajattelin, että me ollaan kuultu tavallaan tässä nyt iltapäivällä Richardin ajatuksia tästä monitieteisestä, vaan tästä transdisciplinary tutkimuksesta, jolle ei ole nyt vielä suomenkielistä käännöstä, mutta ajatuksena se, että tutkimustiedon ja ylipäätään tiedonmuodostukseen pitäisi ikään kuin päästä osallistumaan muidenkin kuin vain tieteentekijöiden ja hyvin monien ryhmien. Niin mä ajattelin, että yksi semmoinen pohdinnan aihe voisi olla se, että mikä tämän ikään kuin ajatuksen tämmöiset implikaatiot meidän tekemälle tutkimukselle pitäisi olla. Miten tutkimuksen pitäisi muuttua, jos otetaan vakavasti se ajatus, että myös tutkimustiedon rakentamiseen pitäisi ottaa laajemmin eri tahoja mukaan. Ja tästä Jaakon puheenvuorosta mulla taas tuli mieleen tämmöinen, että jos otetaan nämä Jaakon ajatukset vakavasti ja se ajatus, että suhteessa olemisen pitäisi olla itseisarvo ja dialogisuus on yhtä tärkeää kuin hengittäminen, niin mitä siitä taas pitäisi seurata meidän käytännöille? Eli tavallaan näitä voi pohtia, mutta nyt täällä on ihan spontaanejakin puheenvuoroja. Niin pyydettiin, oliko sulla Elina? Joo, ole hyvä. Joo, mä oon Elina Aalto ja mulla oli Jaakko Seikkulalle oikeastaan kysymys. Paitsi sitä ennen mun oli pakko vaan sanoa, että siis ainakin tuolla valtiotieteessä käytetään poikkitieteellisyyden käsitettä. Joo, se on tuttu käsite, mutta se ei oikein niin kuin tavoita sitä, mitä jotenkin sitten ehkä tuosta Richardin luennosta ikään kuin paljastui tämän käsitteen sisällöksi, mutta toki poikkitieteellisyys on suomenkielinen sana, joka on olemassa. Joo. No, ei mennä siihen. Palaan tähän kysymykseen näiden niin kuin palveluiden ja toimenpiteiden vaikuttavuuden tutkimisesta, mitä näissä kaikissa puheenvuoroissa ehkä jollain tavalla sivuttiin ja vähän kritisoitinkin just sitä ajatusta tällaisesta lineaarisesta luonnontieteellisestä tutkimusasetelmasta, missä katsotaan jotain siinä asiakkaassa ennen sitä pilleriä ja sitten katsotaan se sama asia sen jälkeen. Ja tämä kiinnostaa minua, koska tämä on just se, mitä mä yritän työssäni tehdä tuolla Kuntaliitossa. Mutta sitten toisaalta, jos ymmärsin nyt oikein, niin sitten tässä Jaakko Seikkulan puheenvuorossa myös niin kun toit esiin sen, että psykoterapeutit on tehneet virheen siinä, että he aikanaan niin kuin luopu tavallaan siitä ajatuksesta, että voitaisiin käyttää erilaisia mittareita ja hyödyntää niitä siinä. Ja sitten esittelit myös tällaista tutkimusta, missä olitte sitten seurannut sen asiakasprosessin kuluessa sitä asiakkaan kokemusta. Joten tavallaan, niin kuin, jos voit vielä selventää, koska mulle nämä voisi olla niin kuin sama asia, että tutkitaan sen pillerin vaikutusta just tarkastelemalla sen asiakkaan tilannetta sekä kokemuksena että myös ehkä sen työntekijän arviota siitä asiakkaan tilanteesta, miten se etenee siinä. Että mä ymmärrän sen kritiikin, että ei voida ajatella, että sosiaalityön interventio olisi aina täsmälleen sama, koska se just tapahtuu suhteissa ja se riippuu siitä työntekijästä hyvin paljon ja miten hän pystyy luomaan sen suhteen siihen asiakkaaseen ja niin poispäin, että se ei ole, niin kuin vaikka sitä nimitettäisiin täsmälleen samaksi toimenpiteeksi, se ei oikeasti ole täsmälleen sama. Mutta tavallaan jotenkin mua jäi vaivaamaan, että miksei tämä voisi olla niin kuin samaa asiaa se niin kuin hyvässä tarkoituksessa niin kuin sen tilanteen seuraaminen ja sitä voitaisiin käyttää just vaikuttavuuden tutkimiseen.
Joo, ilman muuta. Mulle se tärkein asia on siis, että mä puhun paljon tämmöisestä naturalistisesta tutkimuksesta tai naturalistisesta vaikuttavuustutkimuksesta, että se tapahtuu siellä käytännön työnkentässä. Ja kyllä mäkin teen omissa tutkimuksissa jotakin ennen ja siinä välillä se sen jälkeen. Ja sitten voidaan seurata, että minkälainen vaikuttavuus se on. Ja kun on ollut mukana tämän avoimen dialogin systeemin kehittämisessä, niin ilman tällaista tutkimusta sitä ei olisi koskaan syntynyt. Että se on todella niin kuin tärkeä. Mut sitten jos se ikään kuin se asetelma alkaa asettaa vaatimuksia sille, että sen käytännön pitää muuttua, jotta voidaan mitata tuota ja tätä, niin sitten alkaa tulla niitä vaaratekijöitä. Et se on mulle se, niin kuin se tärkeä juttu. Mutta siitäkin pitää sanoa, että kyllä mä ymmärrän, että on edelleenkin myös sellaisia kysymyksiä, joissa pitää tehdä ihan kontrolloituja kokeita joidenkin ilmiöiden suhteen, mutta että ei tämän, niin kuin tämän ikään kuin elämän arkipäivän osalta. Sehän tarkoittaa sitten sitä, että se meidän ikään kuin tavoite ei voi olla enää sama, että me ei pyritä niillä tutkimuksilla löytämään semmoista selittävää mallia, että se oli juuri tätä, mitä se sosiaalityöntekijä teki siellä, joka sitten aiheutti sen, että tämä nuori voi palata kouluun ja niin poispäin. Vaan että ne on tämmöisiä kuvaavia tutkimuksia, että kun työ tehtiin tällä tavalla, niin siitä tulee tämmöisiä seuraamuksia, jossa nämä eri tekijät on mukana. Se on se kontrollin ajatus siinä ehkä se kaikkein niin kuin suurin, mitä mä itse ajattelen, se ero tämmöisiin kokeellisiin asetelmiin. Tämä aina kestää vähän ennen kuin tämä kuuluu. Siis mä ihan nopeasti mietin, siis poikkitieteellisyys on tässä Kaisan kanssa just supistiin, se on cross-disciplinary. Ja miten mä ymmärrän sen trans-sanan, niin se on enemmän niin kuin transformatiivinen. Kriittisessä realismissa puhutaan niin kuin transformatiivisesta todellisuudesta, jolloin todellisuus on kerrostunut ja muutos läpäisee niin kuin kaikki nämä todellisuuden kerrokset. Ja voisi ajatella, jos mä oikein ymmärsin Richardia, että silloin niin kuin ikään kuin tieto läpäisee todellisuuden eri kerrokset ja vaikuttaa näin niin kuin monella tapaa. Ja mä ajattelin, että voisiko siihen suomenkielinen sana olla joku, jos miettii trans-käännöstä, niin sehän on läpäisevä. Että voisiko se olla niin kuin läpäisevä tieteellisyys, tai en tiedä, mikä siihen olisi hyvä. Mutta mun mielestä Leena Alanen on puhunut myös ylitieteellisyydestä, eli se menee niin kuin yli sen tieteellisen, sen akateemisen maailman. Mutta mä ajattelin nyt tähän niin kuin kokeellinen versus mikä ikinä tutkimus, niin itse mä oon yhä enemmän ruvennut miettimään, että semmoinen trianguloiva tutkimusote, jossa niin kuin käytetään eri alojen tutkijoita yhdessä, eri teorioita ja yksikin tutkija voi käyttää eri aineistoja. Itse nyt kirjoitin tuohon tulevaan nuorisobarometriin sellaisen artikkelin, jossa mä käytän paitsi asiakirja-aineistoa ja haastatteluaineistoa, niin myös nuorisobarometrin kvantitatiivisia tuloksia ja heijastelen niitä keskenään. Ja semmoinen niin kuin tutkijakoulutus on aivan liian vähäistä. Et me ollaan joko kvalitatiivisia tutkijoita tai kvantitutkijoita. Ja toisin kuin Kanadassa, niin Suomessa valitettavasti ja mä sanon valitettavasti, koska se on valitettava, lastensuojelututkijat on hirveän usein kvalitatiivisesti koulutettuja, joka tuo aukon siihen meidän tutkimusosaamiseen. Kiitos. Tässä oli jo yksi ihan selkeä practice implication. Hyvä Elina, täällä oli puheenvuoro. Mä oon Maija Uramo ja tämä oli kiinnostavaa nyt tässä Seikkulan puheenvuorossa. Palattiin tavallaan tuonne vanhoille jäljille, eli näistä tähän suhteessa olemiseen. Eli Ranveltin Riittahan on aikanaan tässä psykososiaalisen sosiaalityön yhteydessä, terapeuttisesta sosiaalityöstä puhunut. Ja sitten tuli tämä suhdeperustainen sosiaalityö tuolta Brittilästä, Russin teoksessa esimerkiksi, siitä on artikkeleita. Niin tämä onkin kiinnostavaa, kun ajatellaan tämä käytännön työtä, että miten niin kuin näyttää sosiaalityöntekijän arjen olosuhteet menevän sellaisiksi, että siellä asiakkaita ei sosiaalityöntekijä perhettä niinkään ja lapsia ehdi tavata, vaan se on niin kuin verkostoissa tapaamista. Ja toisaalta sitten tullut tämä digitalisaation vaatimus, että täytyy jopa olla siellä kotikäynnillä sohvalla istuessa ja läppärin mukaan ja tehdään ne muistiinpanot siinä saman tien. Että jos se kerta näin on, että se muutos on mahdollista siellä suhteessa ja suhteessa olemisessa, niin mitä tämä sitten on tämä nykyajan meno ja meininki? Että on tosiaan huolissaan, mutta tämä ei ole ollenkaan niin kuin hullumpi ajatus tämä
vaikka se Granvilltin Riitan tämä psykososiaalinen työ ja ymmärretään, tai sosiaalityö ymmärretään enemmän tämmöisenä, saatetaan ymmärtää tämmöisenä terapeuttisena työotteena, mutta eihän hän siinä tarkoita tätä psykoterapiaa, vaan juuri tätä, että miten tämä vuorovaikutus on merkityksellinen tässä muutoksessa. Että se ei ole mahdollista ennen kuin ihminen on sosiaalityöntekijän luottamuksellisessa suhteessa siihen asiakkaaseen, tai asiakas luottaa siihen sosiaalityöntekijään. Kiitos. Kiitos. Hyvä, kiitos. Mä joudun kysymään tämän englanniksi, koska mun suomen kieli ei tähän taivu. So I'll ask this in English. Today in the different presentations, thanks again for the presenters, we've heard about how there are no research-based answers for all questions, how different types of knowledge are often at conflict at the workplace and in academia, how we need to transform knowledge production itself, and how we're facing rapid and massive changes in human self-image. We know that work is demanding and time-consuming, and that there's often value-related conflicts, and that public discourse is also often in flux. And so in the middle of all of this, it feels like this group who is gathered here today has a fairly reasonable chance of maybe not having the best practices, but good enough practices to work and to adapt to the situation. But in Finland, for instance, we have, 250,000 people who are working in the field of social welfare. We have a system, a structure of social welfare, which is fairly rigid on its own. And we have the situation which necessitates change, a constant change. And you asked how we could apply what we've heard today in research and in work, in practical work. But I think there's a step somewhere in between there about how all of this reaches the stage where you can apply it to practical work. And that's basically the question which I'm posing. How all of this, how this kind of situation which requires flexibility can be made to reach a system which is in itself inflexible. I'll take a tackle of that, if I might, or take a small bite out of it. And I'm going to just repeat what I think I heard your question asked. How can we take the knowledge we've heard today and make it work in an inflexible system? Is that more or less what you said? And I would just feed back to you in a respectful way that the systems are actually quite flexible. We're restricted by our lack of knowledges right now. That's what I put out. That's a thesis I put out to you today. We're coming to the limits of the way we produce knowledge, and we're all recognizing it, especially those of us working with children on a day-to-day basis in the systems that are based on century-old thinking, at least, that we can actually save children and that we can actually change society. Now, to give you an answer to that question, I'm just going to, again, challenge you to look at how to change the systems. They're not going to go away. I mean, 100 years from now, it's very likely that social workers will be around in some form or another. It's very likely that doctors and lawyers and professors, universities aren't going to go away. Universities are some of the oldest institutions on the planet. So we're involved in these systems, and we're feeling restricted by them. And what I talk to my students about is get involved in being a change agent, and then communicate that to the people you work with. And that's where efficacy lies still in the work, I think. So I hope that I communicated that I challenged your idea of being restricted in a respectful way. My heart goes out to you, and I empathize with you. I got out of the work because I felt the same restrictions, but I went somewhere else to practice it. Thanks. I don't mean to be evasive, but I possibly was there, and I'll cop to that right now.
Okay. Hyvä. Onko jollain vielä sydämellä siellä? Ehtii vielä. Mulla on sitten pari käytännön asiaa. Joo. No, mä oikeastaan palaan vähän siihen, mitä aamupäivällä pohdin, että joku on sanonut, että sosiaalityö on kohtaamista, jossa kerätään, jaetaan ja välitetään tietoja. Mutta lastensuojelutyön arjessa se todellisuus on ehkä valitettavan usein sitä, että sosiaalityö on muiden toimijoiden ja asiakkaiden kohtaamisissa tuottaman tiedon yhdistelyä ja keräilyä ja palveluiden organisoimista. Ja se, mitä mä ajoin takaa, olisi, että voisiko se kuitenkin olla edes niin, että sosiaalityö olisi sitä, että sosiaalityöntekijä liittää nämä asiakkaan ja muut toimijat yhteen pohtimaan sitä tietoa ja niin kuin yhdessä ymmärtämään, eli olemaan tietoa luovissa suhteissa yhdessä. Kiitos. Tämä oli tosi hyvä. Eli se yhdessä tiedon rakentaminen, mistä Jaakkokin puhui ja mistä sä puhuit jo aamulla kertaalleen. Joo, hyvä. Nyt olisi muutama käytännön asia.